serious, my brother? Fortnite, pitäkää vaan se siis kai tykkää tästä. Boy, if you don't get... Me ollaan saatu, no ainakin uusi seasoni, oisko semmonen 432 seasoni. Tuskin mä oltais odottaa, että pääsen pelaamaan. Sitten voidaan tietenkin katsoa Battle Pass. Heti näyttää aivan laatukamalle. Kuka tätä ei nyt haluaisi ostaa? Ekana heti löytyy tämmönen Season 6 kopio. Ihan oliko se? Joo, kyllä. Season 6 kopio. Mä en sano mitään. Sama kopio, mutta vielä huonompi. No. Mä edes arvostele tätä. You serious, my brother? Ketään on? Serious, my brother? Onks tää oikeesti näin pieni tää talo? Antakaa mun nyt joku haulikko, mä en kestä. No. Tästä nopee tää iso potru. We don't care. Tällä kertaa mä haluan nähdä yhden tyyppi, joka tekee jonkun pilvenpiirtäjän, mutta mä en jaksa oikeesti. Mä leftaan heti pelistä, jos näin tapahtuu. Siinä. Miten sä teit? Kuole. Mitäs voi tähtää keksi? Oi, kato. Näekö mä ihan harhoja vai? No niin, ja nyt joku targettaakin mua, jes. Mahtavaa. Taas kun täältä lähtee joku karku. Sinä! Ja nyt se seuraa mua tänne. Jes, mä taisin saada siitä renkaan pois. Oi, mä kräkkäsin sen. Mä oon ihan hullu. Mitä toi tekee? Rakentaaks toi oikeesti pilvenpiirtäjän tohon? Oli hyvä idea oikeesti. Tuolki on joku. Tuolki on joku pikku kakara. Minne se meni? Tuolla on tosi auto. Mä en ala rehellisesti. Mä en ala taistele tonkaan. Mä menen hake tohon. Ei herra, jos tää nyt meni aivan. Noni, raksakki loppu. Jes. Onneksi tää on peli paras. Mä kuolen tälle kuitenkin. Jaha. Ei herranjestas, jos tää lähtee mua karkuun. Eiku se jäi sinne, noni. Mitä sä teet? Jaha. Toi yrittää. Mä vihaan tätä äijää. Mistä tää tulee koko ajan mun selkää? Ja sit mä ammu. Mitä mä teen? Siis tää rakentaa itseänsä korkeuksiin tää tyyppi. Mikko Valtanen, nyt! Nyt me mennään Grimgateen. Mä näytän teille ehkä parhaimpia ländäyspotteja. Ekana te menette tähän näin. Te menette tohon näin. Ja tänne tulee legit koko lobby. Tuutte tähän näin. Mä oikeesti kysyn tää heti. Kun te päästä sinne ylös. Otkas ihan hetki.
2,000 years later. Noniin, me ollaan täällä ylhäällä. Tosta Ui, älä viitti. Mä menisin saada sydänkohtauksia just äsken. Jaha, noniin. Ammu se. Noniin, kiitos. Mä en tykkää tästä ja sit mä ammun pois. Mulla on ihan hullu taku. Antakaa mä näytän tän. Joo. Sä legit matkit mua. Serious, my brother. Mitä toi?